Mennäpäs tuo Suihinotto myö kahtomaan tuohon. Mihin? Mitä? Snellmanin puistossa olisi tuossa Suihinotto menossa siinä suihkulähteen kohdalla. No miten joku kehtoo ilmoittaa? Kaatelis perkele ja mä telis niin, kätteen saatana. Ja Puiju 7.20 kohteessa. Terve! Soppiko jos tulette käymään tässä vähän? Ihmiset soittelee, että työ otatte toisilta poskeen tässä. Ei kai semmoista. Ei oikeesti oteta. Että ota. Ei kannata. Eikä kannata, ei oikeesti oteta. Tai hyväähän se tekee, mutta niin joku parempi paikka. Pussailtu on kyllä. Pussailtu? Onko pussailtu Pippelinkin? Ei oo Pippelin. No hyvä. Ei ihan niin. No niin. No ei. Kirkkoon vieressä. Ei oo. No ei kirkon vieressä. Ei muuta kuin rauhallista illanjatkoa. Kiitoksia. Hyvä. Näkemiin. Veikka, mitä sä ootte vähän latistaa tunnelmaa kyllä. Niin, en tiedä. En tiedä, mutta eihän tässä ketään muita oo. Eihän noilla oli hyvä meininki, ei Niin. mitään. Se pussailu Pippeli. Sillä kai se pitää kysyä. No eikö se ollut nätisti kysytty? Oo. Sillä tuo halventamatta kenenkään. Ihmisyyttä. No niin. Suoritettu tämmöstä että annettu suullinen huomautus.